Kunta vastaa edellytysten luomisesta ja seuraa käytännön toiminnan ylläpitämisestä. Yhteiskunnan panosta on viime vuosina tietoisesti haluttu lisätä myös liikuntatoimen alueella, muun muassa saattamalla koko liikuntatoimi valtionosuuden piiriin. Näin edistetään parhaiten kansan terveitä elämäntapoja. Runsaan kilometrin pituinen kuntorata sekä jääkiekkokaukalon yhteydessä 3 tenniskenttää. Ristiinalaiset koulutytöt esittivät suurkisoihin Lahteen harjoitetun voimisteluesityksen, jonka täällä ohjasivat Liisa Ristikartano ja Rauni Muikko. Kiitoksia tytöt ja opettajat erittäin viehättävällä tavalla urheilullisen osuuden suorittamisesta tässä vihkiäisjuhlassa. Hyvät urheilun ystävät, on usein sanottu, että urheilu voisi olla Suomen historian peili. Kun Hannes Kolehmainen Tukholman Olympiastadionilla vuonna 1912 juoksi Suomen maailmankartalle, oivallettiin, että urheilun avulla voidaan vahvistaa kansallista itsetuntoa, kansallista identiteettiä. Paavo Nurmi, Klaus Thunberg, lukuisat painijat, hiihtäjät, voimistelijat ja monet muut huolehtivat saavutuksillaan vuosisadan alkuvuosikymmeninä siitä, että Suomi opittiin tuntemaan nousevana, sisukkaana kansakuntana. Vapaaehtoisella työllä, talkootyöllä on ollut aina suuri merkitys urheilussa niin kansallisella, läänin, maakunta kuin pitäjä- ja kylätasolla. Meillä on tällä hetkellä kaiken kaikkiaan noin 25 000 erilaista liikuntapaikkaa ja uusia rakennetaan satoja vuodessa.
Pääpaino on perusliikuntapaikkojen, kuten lasten ja nuorten peli- ja leikkialueiden, koulu- ja nuorisoliikunnan liikuntapaikka rakentamisessa. Kunnat käyttävät liikunnan hyväksi vuosittain rahaa lähes 2000 miljoonaa markkaa. Ainakin perusliikuntapaikkojen osalta tullut suoritetuksi. Tällöin tämä upea urheilupyhättö täydentää loistavalla tavalla aiemmin valmistuneita jääkiekko, tennis ja muita palloilutiloja. Kun saamme vuoden sisällä valmiiksi huoltorakennuksen, muodostuu tästä todella toimiva kokonaisuus. Arvoisa juhlayleisö, minulla on miellyttävä tehtävä tuoda tähän kentän vihkiäistilaisuuteen sekä opetusministeriön että valtion urheiluneuvoston kunnioittava tervehdys. Esveolan Suur-Savon piirin urheilumenestys on viime vuosina merkittävästi parantunut ja siinä ennen kaikkea yleisurheilu on näytellyt huomattavaa osaa. Piirimme nuorten yleisurheilijoiden panos ja menestys kilpailutoiminnassa on todellakin ollut hyvää. Esveolan Suur-Savon piiri toivoo, että tämä uusi upea urheilukenttä innoittaa nuoria harrastamaan urheilu- ja liikuntatoimintaa tällä uudella upealla urheilukentällä. Mäntyharjun kunnan puolesta meillä on suuri ilo tuoda sydämelliset onnittelut tänne Ristiinaan itäiseen naapurikuntaamme merkittävän hankkeen valmistumisen johdosta. Luonnollisesti takana on monivaiheinen tapahtumasarja käsittäen pohdintaa, suunnittelua, varainhankintaa, päätöksentekoa ja nyt tässä viime vaiheessa luonnollisesti rakentamista. Kuntalaisille kentän valmistuminen merkitsee liikuntapalveluiden huomattavaa paranemista ja samalla viihtyvyystekijöiden lisääntymistä. Juostakoon, hypättäköön, heitettäköön paljon tällä kentällä. Pyöriköön täällä pallot usein. Palkintomalja ja pienenä vihjeenä toivomme siitä eräänlaista kiertopalkintoa, jonka lopullisen käytön päättänee Ristiinan liikuntalautakunta. Arvoisa juhlayleisö, mikäli maalaiskunnan edustajina haluamme yhtyä teidän ristiinalaisten iloon tämän komean urheilupaikan saamisen vuoksi. Vähän ihan ikään kuin kadehtien tässä katselen, mutta silti vilpittömästi iloinen osallistuen. Ristiinan urheilijoiden puheenjohtaja on estynyt saapumasta tähän meidän juhlaamme. Ja näin ollen saanen Ristiinan kunnan puolesta lausua kiitokset SVUL:n Suur-Savon piirille, Mäntyharjun kunnalle, niin kuin maalaiskunnalle. Kiitos siitä, että olette tulleet tänne meidän juhliimme. Kiitoksia näistä upeista lahjoista. On ilo olla tänä päivänä ristiinalainen. Myös meidän vanhempien on ilo katsella pystypäisiä, reippaita urheilijanuorukaisia, innostaa heitä. Ja uskomme ja toivomme, että tähän kenttään sijoitetut rahat eivät ole menneet hukkaan. Kunnan puolesta myös toivotan tänä päivänä hyvää kilpailumieltä, ja kilpailuhenkeä ja kaikkea hyvää Ristiinan urheilijaa.
Charleston saari. Ja Lassi on oikein tämmönen pitkän luokan poika, se kattelee aina tuolla ylioppilaisessa karkitaan, jos menee. Kirja, se on. Ja niin tiedetään semmoinen pikkuinen esittely myös alueella. Sitten vielä Jussi. Saanko mä lisäksi esitellä tämän 5. kenialaisen Joseph Saina? Which part of Kenya you're coming from, and are you married, are you single, and your little bit of your family? I come from the central part of Kenya. Keskiosasta Keniaa. A little bit. Korkealta kohtaa. In such a pretty place like here. Se on suurin piirtein samankaltaisia mäkiä kuin täälläkin. Kiitos. Thank you. I came from the same place at home in Kenya. 5. Mika Montonen. 6. Eero Häyrynen. Semmoisia enemmän urheiluhenkisiä. Valmiit. Sitten toinen. Ja sanomattakin selvä. Antti Virkoja tähän väliin. Ja valkoinen lippu, hyväksytty suoritus. Muuten näissä kisoissa käytetään ensimmäisen kerran näitä numeroita. Paikoillenne. Valmiit. Ylös. Valmiit. Paikalla 16-vuotiaiden poikien avausjarru Tarhonen ristinä 40-57. Vuoroon Janne Backman, Mikkeli Kiipo Veikkonen. Ja ennättely työntääkin ja tuloskin tulee tuota pikaa. Ja pituushyppy paikalla numero 76. Siellä on semmoinen tilanne, että Janne Backman on poissa ja Mika Nousiainen ja Vesa Kuhanen. Nyt on Kuhasen Vesassa. Ja tässä alkaa seuraavana pituushyppylajina tämä poikien. Kisojen vetonaulaksi oli saatu kenialaisten juoksijoiden lisäksi olympiavoittaja
Juha Tiainen. Ja siellä on itse Tiaisen Juha nyt heittoringissä. Ja näin lentää Tiaisen, yksän oli Tiaisen alkunoteraus tässä miesten moukarissa ja lähdetään toiselle kierrokselle. No niin, siellä tosiaankin mennään. Nyt ollaan antilopen metästysvaiheessa. Nämä Kenian pojat ovat Närhilän moukaritallin Jukka Olkkosella ja hänen veljellään Jounilla on monia maaotteluedustuksia. Hyvä Tammisoo. Nyt muuten lentää jo komiasti.